joka päivä on aina uusi päivä. Se ei ole, ei ole samoin hommia itse asiassa melkein ollenkaan. Paitsi nyt aina kun tulee tämmönen vähän isompi homma, missä pitää just vaihtaa esimerkiksi enemmänkin näitä batteriventtiileitä tai mitä vaan. No ihan hyvin näissä oppii hyvin kun tekee tätä. Tässä on hyvä reeni koko ajan. Jokainen meistä oppii myös muualla kuin koulussa. Oppisopimuksessa koulutus toteutetaan pääosin työpaikalla käytännön työtehtävien yhteydessä. Muutamana päivänä kuukaudessa opiskellaan teoriaa sovitussa oppilaitoksessa. Mulle paras tapa oppia teoriaa on se, että mä pääsen tekemään ja kokeilemaan ja näkemään ja kuulemaan. Ja lähinnä, että mä saan tehdä sitä itse, niin mä sisäistän sen paljon paremmin kuin se, että mä vaan luen sen paperilta. Ja 60 senttiä takaisin, olkaa hyvä. Oppisopimus on samalla määräaikainen työsopimus. Kiitos. Koulutuksen alkaessa opiskelijalla tulee siis olla työpaikka. Työnantaja maksaa opiskelijalle palkkaa, työnantajalle maksetaan koulutuskorvausta. Lisäksi työnantaja voi hakea palkkatukea. Jos olet toiminnallinen, tekemisestä tykkäävä ja tekemällä oppiva nuori, niin oppisopimus voi olla sinulle hyvä tapa kouluttautua ammattilaiseksi. En mäkään osannut yhtään mitään, kun mä tänne tulin. Nyt osaan jotain. Työnantajalle oppisopimuskoulutus voi olla erinomainen tapa löytää uusia motivoituneita tekijöitä. Jos on vaan oma-aloitteinen ja sitten oppimiskykyinen, niin siinä on 2 tärkeää hommaa oppisopimustyöntekijällä. Oppisopimuskoulutuksena voi suorittaa ammatillisen perustutkinnon, ammattitutkinnon tai erikoisammattitutkinnon. Näin saa myös kelpoisuuden jatko-opintoihin vaikkapa ammattikorkeakoulussa. No semmoisen neuvo ainakin, että tulee ajoissa töihin ja tekee mitä sanotaan. Ja no semmoisella asenteella, että haluaa oppia. Siinä on mun neuvot.